Moikka! Mä oon Suna Koljonen ja mä toimin vaimolla verkkokaupan ja tuotetiedonhallinnan konsulttina. Ja tänään mä kerron teille, mitä on Composable Commerce. Mitä on Composable Commerce? Jos mietitään sitä perinteistä tapaa rakentaa verkkokauppa, niin silloin meillä on ollut yksi monoliittiteknologia, joka on hoitanut sen kaupankäynnin ja asiakasviestinnän ja ne prosessit siinä verkkokaupassa, tilaus, toimitusprosessit, ihan kaikki on mennyt sen yhden alustan kautta. Sitten jos me ruvetaan miettimään sitä Composable Commercea, niin siinä lähdetäänkin vähän eri asioista liikenteeseen. Eli jos siinä perinteisessä mallissa on ollut se kaikki yhdestä boksista ja ne rajoitteet, mitä se teknologia on sitten mahdollisesti aiheuttanut, niin sitten taas Composable Commerceissa lähdetään siitä asiakaskokemuksen kehittämisestä liikenteeseen, ja silloin ei välttämättä ole sitten rajoittunut vaan sen yhden teknologian ja sen mahdollisuuksien varaan, vaan voidaan ruveta rakentaa sellaista uniikkia asiakaskokemusta ja ruveta kasaamaan semmoisia teknologioita, millä tavoitetaan ne liiketoiminnan asettamat vaatimukset. Eli halutaan tarjota parasta mahdollista asiakaskokemusta ja sitten rakentaa uniikkeja bisneksen lähtökohdista, tarpeista nousevia asioita, mitä sitten lähdetään erilaistumaan kilpailijoista ja luomaan niin kuin sellaisia teknologiakokonaisuuksia, mitkä sitten tukee sitä tarvetta. Eli vähemmän rajoitteita, enemmän vapautta, niin siitä muodostuu Composable Commerce. Mikä on PWA ja Headless? Eli kun puhutaan PWAsta eli Progressive Web Application, niin se on moderni tapa tehdä natiivi mobiilisovelluksen kaltaisia sovelluksia, jotka käyttäytyy vähän samalla tavalla kuin natiivi mobiilisovellukset olematta kuitenkaan sellaisia. Eli niitä ei tarvitse ladata Apple tai Android Play Storesta, vaan ne on ihan normaaleja HTML-pohjaisia verkkosivustoja, jotka käyttäytyy mobiilisovelluksen kaltaisesti, ja pystyt sen verkkosivun niin kuin lataamaan omaan puhelimeen, eli mahdollistaa esimerkiksi push-viestien lähettämisen. Et nyt olisi hyvä tarjous, että menepä sinne verkkokauppaostoksille. Ja miten nämä eroavat siitä perinteisestä, niin aikaisemmin se on ollut se frontend- ja backend-verkkosivuilla niin kuin yksi ja sama asia. Että sitten tämä headless tarkoittaa sitä, että ne kerrokset on eriytetty toisistaan. Eli se asiakkaille päin näkyvä frontend-kerros keskustelee APIen avulla sen backend-kerroksen kanssa. Eli silloin sinne backendiin voidaan rakentaa mielenkiintoisia toiminnallisuuksia ja sitten tuoda ne, kun ne on valmiita, niin sinne esityskerrokseen. Eli silloin näitä kahta kerrosta voidaan kehittää toisistaan erikseen, että ne eivät ole niin kuin yksi ja sama niin kuin perinteisessä verkkosivukehityksessä. Eli jos lähtee miettimään sitä, että mitä hyötyä Composable Commerceista on, eli siihen perinteiseen verrattuna, kun on tehty joku e-com-projekti ja sitten hyödynnetään sitä teknologiaa, niin jossain 5-8 vuoden kohdalla ollaan siinä pisteessä, että se kyseinen teknologia ei enää palvele niissä muuttuvissa tarpeissa tai se ei skaalaudu enää johonkin haluttuun toiminnallisuuteen tai sitä on customoitu hyvin paljon matkan varrella, niin tulee sellainen tilanne, että pitää vaihtaa teknologia, tehdä tämmöinen replatform. Mutta Composable Commerceissa, kun sitä arkkitehtuuria lähdetään rakentamaan, niin se lähtee niistä liiketoiminnan tarpeista ja halutaan palvella asiakkaita parhaalla mahdollisella tavalla ja luoda niitä uniikkeja asiakaskokemuksia, niin sitten
arkkitehtuuri toimii mahdollistajana, voidaan tuoda uusia teknologioita siihen ekosysteemiin, tai sitten jos ei haluta enää käyttää jotain teknologiaa, niin myös sen teknologian vaihtaminen onnistuu siinä todella hyvin ja helposti, koska on rakennettu semmoinen arkkitehtuuri, mikä sitten tukee sitä nykyistä ja tulevaa kehitystarpeita. Kenelle se Composable Commerce sopii? Ei ole ihan mustavalkoista, mutta tuosta meidän kuvasta näkee, että siinä on faktoreita, se yrityksen koko ja liikevaihdon suuruus, että myös sen liiketoimintamallin kompleksisuus. Eli jos mietitään, että olisit pieni toimija ja myisit vaikka verkkokaupassa teepaitoja, niin silloin ei ehkä ole tarvetta lähteä Composable Commerceen. Mutta jos yrityksen ambitiotaso on asetettu paljon korkeammalle tasolle, että halutaan luoda uniikkeja asiakaskokemuksia ja hyödyntää erilaisia digitaalisia palveluita, ja niitä on jo yrityksessä hyvän aikaa mahdollisesti rakennettu, niin silloin olisi hyvä ottaa niitä ensimmäisiä askelia kohti Composable Commercea. Eli täytyy miettiä, että onko tämä lähestyminen sopiva strategisessa mielessä, että mikä on yrityksen operointimalli ja millä toimialalla toimii, sekä kuinka isoksi on asetettu tavoitetaso esimerkiksi liikevaihdon ja kasvun myötä. Ja sitten mietitään myös sitä organisatorista sopimista, että onko esimerkiksi sellaisia digitaalisia kyvykkyyksiä, että voi lähteä edistämään Composable Commercea. Ja sitten myös se teknologia, että minkälainen arkkitehtuuri yrityksessä on tällä hetkellä, että onko esimerkiksi mikropalveluarkkitehtuuri jo käytössä tai hyödynnetty. Niin noita eri faktoreita otetaan huomioon, kun lähdetään miettimään, että minkä tyyppiseen yritykseen Composable Commerce olisi paras fitti, eli minne se sopii. Mä kerron esimerkin, minkälaisista palasista tai teknologiakombinaatioista Composable Commerce voisi rakentua. Eli kaiken pohjalla on se verkkokauppakone, joka pyörittää niitä prosesseja. Ja sitten luonnollisesti tarvitaan myös integraatioalusta, jolla varmistetaan se, että tieto kulkee järjestelmien välillä ja se on reaaliaikaista ja tiedetään, jos on joku virhe tai vikatila, niin ei olla vaan sen varassa, että saadaan asiakkailta tietoa, että joku ei toimi. Eli se rakentuu integraatioista, verkkokauppa-alustasta, ja sitten sen päälle halutaan tehdä erilaisia kyvykkyyksiä, vaikka sisältösivuja, rakennetaan CMS, jos on enemmän vaatimuksia kuin mitä esimerkiksi Magenton Page Builder tarjoaa, niin voidaan tuoda vaikka Contentfulia siihen verkkokaupan kylkeen ja tehdä sen avulla erilaisia sisältösivuja, eri kieliä, eri markkinoita ja ton tyyppisiin tarpeisiin. Eli jos halutaan tehdä esimerkiksi tarkempaa asiakasanalytiikkaa tai ymmärtää paremmin asiakkaita, niin voidaan ottaa hyödyksi esimerkiksi tekoälyn tai analytiikan sovelluksia, jonka avulla pystytään sitten vaikka määrittelemään ne tärkeimmät asiakassegmentit, jotka ostaa useimmiten tai euromääräisesti eniten, niin pystytään semmoisia segmenttejä rakentaa ja ruveta sitten tekemään niille kohdistettua viestintää ja tarjouksia. Ja yksi kanssa, mikä verkkokaupassa on hyvä olla, niin on esimerkiksi tuotetiedon hallinta ja siihen sopivat ohjelmistot. Me Vaimon tarjoamassa on sekä Akeneo että InRiver ja molemmat hyviä sitten hoitamaan niitä tuotetiedon hallinnan prosesseja. Ja sitten jos mietitään personointia, että halutaan tehdä kohdistettua viestintää perustuen vaikka verkkosivuilla käyttäytymiseen, niin siihen löytyy sitten taas omat hyvät sovellukset, jonka avulla sitten
saadaan tehtyä just sille sivukävijälle enemmän kohdistettuja sisältöjä just hänen kiinnostukseen ja sivukäyttäytymiseen perustuen.